Kadulla vyöryy lukemattomien moottoriajoneuvojen katkeamaton virta. Kilparadan asfalttia kiitävät huippukuntoon trimmatut koneet kokeneiden ja taitavien miesten mittelyssä. Hurja meno ja korvia huumaava meteli vetävät puoleensa suuret ihmisjoukot. Jännitys kuvastuu katselijainkin kasvoilta, ja vauhdin hurma tarttuu, varsinkin nuorempiin niin lujasti, että he haluavat kokea sitä itse henkilökohtaisestikin. Kunhan päästään oman pyörän selkään ja saadaan maantie alle, niin kyllä näytetään. Vaarasta 5! Ja kun ilta koittaa ja kaverit kokoontuvat, silloin järjestetään korttelin ympäri ajot. Lepoa tarvitsevien ihmisten suureksi kiusaksi ja harmiksi. Harjoitetaan startteja, kurvien ottoja ja niin edelleen. Pääasia on, että menoa ja meteliä riittää. Ohuksen pärinä, pojat! Entä mitä arvelette näistä nahkatakkipojista? Tää alkaa tuntua oikein mukavalta. Janokin lähtee niinku... Joo. Kyllä tää olutan poikaa sanotaan mitä sanotaan. Ja kihoa hiuksinkin niin vietävästi. Hei kaverit, eikö lähdet ajelemaan? Mun rukillani pääsee 200. Takuulla pääsee. Mahtaakohan vai? En minä ainakaan usko ennen kuin olen koittanut. Annahan kun käy sillä jossakin. Mutta eihän sulla korttiakaan. Mitä se siihen kuuluu? Ajaa mä ainakin osaan. Tuleeks Pekka mukaan vai uskallaks? Takuulla. Kyllä tämä poika aina takana pysyy. No hyvä on. Mutta aja varovasti. No joo. Juodaan nää kaljat ensin. Jokainen nuorukainen elää eräänlaisen kerskailukauden, jolloin pitää aivan välttämättä näyttää toisille, kuinka etevä, väkevä ja rohkea sitä ollaan. Sivumennen sanoen tuota kerskailukautta kestää eräällä miehillä vanhuuden höperyyteen saakka. Ja poikkeuksetta tuo luonteenpiirre putkahtaa esiin silloin, milloin on alkoholilla terästetty mieltä. Tässäkin tapauksessa puuttuu järki ja arvostelukyky jokaiselta. Onhan lain vastaista luovuttaa pyöränsä ajokortittomalle henkilölle. Rikokseen syyllistyvät sekä omistaja että lainaaja myös silloin, kun lainaaja on omistajan tieten juopunut tai alkoholin vaikutuksen alainen, vaikka lainaajalla olisi ajokorttikin ja vaikkei mitään onnettomuutta tapahtuisikaan. Taitaa tätäkin pyörän omistajaa jo vähän arveluttaa ja kaduttaa, valitettavasti vain liian myöhään, sillä nyt mennään eikä meneskellä. Hei vaan, eikä tästä pahuksen pelistä lähde enempää. Hei hulinaa, tää se on elämää. Pois alta köyhät. Missä on poikien terve järki? Taisi jäädä tyhjään olutpulloon. Tuttuja uutisia, onnettomuuksia ja taas onnettomuuksia. Useimmat yltiöpäisyyden ja vauhtihurjastelun aiheuttamia, ja niiden lukumäärä kasvaa vuosi vuodelta pelottavasti. Kun vuonna 1947 oli moottoripyöräonnettomuuksien luku alle 100, se vuonna 1952 oli yli 1100. Ja yhä uudet nuorukaiset havittelevat itselleen ajokkia, jolla pääsisi nopeammin ja vaivattomammin kuin polkupyörällä. Eikä siinä sinänsä ole mitään muistuttamista. Oikein käytettynä moottoripyörä voi olla täysin turvallinen ja todella hyödyllinen kulkuneuvo. Pyri vain sinäkin motskarin omistajaksi, mutta pyri myös samalla oikeaksi moottorimieheksi. Ja ennen kuin ostat pyörän, hanki itsellesi tarvittava ajotaito, mutta älä tee sitä kavereiden avulla.
Paikkakunnallasi on päteviä ja viranomaisten hyväksymiä opettajia, jotka osaavat kouluttaa ensinykäyksiä tempovalle nuorukaiselle, mitä hänen tulee ajosta ja ajokistaan tietää. Alku aina hankala, mutta kerran koittaa päivä, jolloin saa noutaa oman ajokorttinsa. Tämä nuorukainen on vielä siinä iässä, ettei yksin pysty hankkimaan omaa pyörää, vaan on hänen turvauduttava vanhempien apuun. Harkitsevat vanhemmat eivät kuitenkaan anna rahoja pyörän ostoon ennen kuin pojalla on kortti, ja silloinkin vain monen vakavan varoituksen saattamana. Tässä on rahat pyörän ostoon. Mutta muista, että saat nämä vain kerran. Ja vielä sananen, älä osta liian isoa. 120 kilon pyörä riittää aloittelevalle. Ja sitten lähdemme ajelemaan ja ajammekin oikein. Katuliikenteessä on tunnettava erikoisen tarkoin liikennesäännöt ja paikalliset määräykset. Näytä aina suuntamerkki ajoissa, ryhmity ja aja risteys oikein. Muista, että kohtelias mies on kohtelias myös pyörän selässä ja kunnioittaa suojatiellä liikkuvia jalankulkijoita. Ja sitten siirrymme kaupungista maantielle. Sivutieltä päätielle saavuttaessa vaaditaan tarkkaavaisuutta. Käsimerkki suunnanmuutoksesta on annettava aina, silloinkin kun ketään ei ole näkyvissä. Siten se tulee hyväksi tavaksi. Rautateiden tasoristeydet ovat niitä vaarallisimpia surmanloukkoja. Muista, että juna tulee aina. Kovassa vauhdissa pyöräsi pauke estää kuulemasta junan tuloa. Käytä siis järkeäsi ja silmiäsi. Huomioi liikennemerkit ja noudata niitä. Ne eivät ole suinkaan tarkoitettu vain maisemien kaunistuksiksi. Tämän merkin nähdessäsi ole erikoisen valpas. Muista kultaista sääntöä. Milloin lapsia on liikkeellä, silloin kaasu kiinni. Näin menettelee oikea moottorimies. Mäelle noustaessa ajan mahdollisimman paljon oikealla. Älä ohita mäessä. Moni kiellon rikkoja on tehnyt sen ensimmäisen ja viimeisen kerran. Ja kun ajat kaarteessa, niin muista, että luistamisen vaara voi suistaa sinut tieltä ja että sinua vaanii eräs kumoamaton luonnonlaki, keskipakoisvoima, tekijä, joka tavallisesti vie pyörän metsään. Jos pyörä painaa 120 ja ajaja 60 kiloa ja kaarteessa, jonka säde on 100 metriä, ajonopeus on 30 kilometriä tunnissa, niin on metsään vetämä voima vain 12 kiloa. Jos nopeus samassa kurvissa on 50 kilometriä tunnissa, keskipakoisvoima on jo 35 kiloa. Jos vauhti nousee 70 kilometriin, ylitetään turvallisuusraja ja 90 kilometrin vauhdissa on metsään ajo varma asia. Siinä ei auta ajotaito eikä mikään. Niin, moottoripyörä on verraton peli. Sillä pääsee nopeasti ja vaivattomasti. Mutta on parempi ajaa rauhallisesti ja varmasti kuin lujaa ja kenties vain sen kerran. Moottoripyörä on erinomainen väline työmatkoilla ja sen avulla voit retkeillä Suomen suvisen luonnon helmassa. Ja kun vielä muistat, että moottoripyörä on kone, joka ei pysty itse ajattelemaan, vaan että se on sinun tehtäväsi, niin voit olla varma, että moottoripyörä ja moottoripyöräily tarjoavat sinulle hyötyä ja huvia kukkuramitalla.